rushing through my veins. Got me going off insane. I'm feeling like an animal. No niin. No niin, terve, meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uutemiteen pariin. Tämä video aiheena on, että minä en ammu raketteja. Ja taas seinä liukas. Älä nyt sitä aina hui! Niin, mä en aju, mitä varten mun oikeasti näitä ämmöjä raketteja. Kaikki ne olla sitä ämmöjä raketteja. Mä olen monta kertaa sanonut, ja patti eilen TikTok-liveissä, että siellä ei olla, että ämmöjä raketteja jennee. Vastaus on, että en ammu raketteja. Minä en ammu ikinä raketteja. Ei minä halua tuhlata rahoja johonkin turhapäiväiseen rakettiin. Et. Kyllä mä tykkään siten. Mä tykkään vaan katsella raketteja, joissa on muu ampu. Esimerkiksi eilen. Meni paprikan pannukaa katsella, kun joku muu ampus pihalta. Mä ei mennyt toisen pihan, mutta ohi mennä katsottiin. Niin. Okay. Häh? Me katsottiin, kun muut ampuu. Niin. Ei, siinä on. Niin. Ei, siinä on mitään nolo on, jos ei ammu. Et. En mä tiedä, miksi kaikkia kiinnostaa, että ammuitko raketteja. Vaikka mä olen muutaman kerran jo ehtinyt vastaamaan. Joo, ei. Niin. Ei mulla varaa tommosiin. Enkä mä edes halua ostaa. Enkä mä halua edes ampua rahaa taivaaseen. Esimerkiksi jos sä ostaa 50 euroa rakennin, niin sähän ammu se 50 euroa tonne taivaaseen. Vai? Niin. Toisin kerran et voi käyttää niitä enää, kun se kiittyy ottamaan. Niin. Onhan ne hienoja, on myös tässä. Niin. Älyttömän kalliita. Niillä on kyllä valinneet, että ei ole varaa, mutta sen sain silti fanilaihennuksena. Niin, saa hienoa. Sitten kommenteista on lukee, äite 22 kävi ostamassa kummiskin raketit. Vaikka Niilo sanoi, että kiitos lahjoituksesta ja silti sanoi, että äite 22 kävi ostamassa. Niin mitä sä olin sanomassa? Niin. Niin. Silloin kun Lordi voi Euroviisun ja Lordin rakentaja oli, niin mä sain sellaisen Lordin keppisetin, mutta mä en niin ampunut. Iso puoli ampus ne. Ja mä katoin. Ja OK oli mut. Niin. Jos se on siinä aikaa.
Mä olin silloin pikkupo. Niin. Viime vuonna mä taisin tehdä virhe. Mä ostin halvimpia mahdollisia paukkuja, mitä sai rahalla. Ja sitten mä sain pyytyä siihen ja sitten totesin, että mitä turhaa mä ostan halpoja paukkuja, kun niistä käy ollut mihinkään. Ne oli ihan semmoinen kymmentä aloitus. Maastolla on vähän väkiä. Ja äijä oli siellä, jaa. Mä olin jaa. Niin. Sä teet niinku vasta tilsaunti. Sain kyllä sadetikkyni joululahjaksi. Ai sait. Ai joo. Oli jotain vanhoja jämiä jostain löytynyt. Niin. Sain sadetikkyni joululahjaksi. Ai joo. Tää on kyllä aika jännä, että olen lämmin, niin olen seisomaan ja... Se on just jännä, kato. Ei tuu mitään ilmavirtaa, kato. Niin. Huomaat se itsekin? Joo, huomaan. Voi sitten, kun te lopettaa se saman kyselen toistamisen. Kun uusi vuosi meni jo, eikö? Niin. Silloin on jo 2023. Niin. Mä epäilen, että silloin olen kysymyksiä, että hämmykän rakettejä. Niin. Häh? Vuodessa ehti on paljon tapahtumaa. Ensin se on venetsialaiset ja... Niin. Sitten vasta uusi vuosi. Tämä on ennenkin muutama paukku. Niin. Jaha. Niin, siksi se liukastuu. Niin, että minä sitten liukastuu. Tuolla on tätä TV-tä. Niin varmaan tuossa on. Ei nyt tarvoida pelleilemään. Oikeesti. Ei nyt tarvoida. Tuu on tullut sanomaan, että mitä tää on. Viimeksi se ei painetaa ole. Se oli tuo takana. Se oli tuo takana niin, oleva. Joo, ja se pitti kädekkäin sinne sinne. Niin varmaan, että valitettiin tai... Niin. Pitäis reagoimaan sinne lahalla. Joo. Kaikki kiinniä. Eikä näitä pelejä nyt. Ja tulee vielä samanlainen joku, että tästä touhuun. Niin. Niin. Tämä on tyyppinen idea, mitä mä oon joskus
katsottu toi tuolla Fortnitea. Siinä ei ole päässyt vedettää siihen, kun ei kiinni. Joo. Välinykille se oli auki. No niin, niin auki. Jos tulee, niin mä olisin vedettää siihen kiinni. No, mä olin huomaa meille. Mä niin, jos se näkee siinä leikkaani kameran kautta. Niin. Ei. En mä edes tiedä, asukko se enää tossa. Miksi? Muutenkin ohi menee nopeasti näkyy. Ei oo mitään järkeä järjestelmissä muu. Niin. Katsotaan telkkari. En mä edes taju, miksi kaikki kysyä, että... Just kun mä olen vastannut siihen edelliseen, niin kaikki rupeaa hollaamaan. Hammuinko raketteja, hammuinko raketteja, hammuinko raketteja. Ja minä en tykkää ampua raketteja. Niin. Jep. Niin. Ellei siis sitä lailla kielletä, että ei saa enää kotona ampua. No eikö siinä meinannut niin kieltää? Meinannut kieltä, mutta joo ei se näe. Se on aina vaan lisääntyä ja lisääntyä. Joo, kellojen siinä. Viime vuonna, miten loppua? Niin, sellaisia. Niin. Syynä oli korona. Tuo on korona, niin ei voi lopettaa kelloja siinä. Niin, tekosyy. Niin. Ei oo aika sano omista. Ei oo aika sano omista. Pöllystä. Mutta jo minä lopetan nyt tähän, minä se on moro. Ei ole pakka katsoa, mutta kiva jos haluat nähdä hauskoja videoita. Joo. Tilaa kanavaa.